No mulla on, tulee ideat aika paljon niin kuin toisista taidemuodoista tai kirjallisuudesta, elokuvista ja sarjakuvista. Tai sitten ihan tästä niin kuin absurdista elämästä ympärillä. Hyvinkin monenlaisista asioista. Väreistä saadaan inspiraatiota, tietenkin ihan siitä lasin tekemisestä itsestänsä. Että se on oikeastaan mulle ja Ainolle semmoinen luonnoslehtiö, mistä sitten aina keksitään uutta ideaa samalla kun tehdään.